No niin, oikein hyvää huomenta kaikille aamuvirkuille. Tervetuloa tänne Into Seinäjoen järjestämään aamutapahtumaan. Mun nimi on Jokelan Pia-Marika ja mä toimin Intolla asiantuntijana. Ja tällä hetkellä mä työskentelen sellaisessa hankkeessa kuin Matkalla diginatiiviksi PK-yritysten digimyönteisyyden edistäminen, jota rahoittaa Etelä-Pohjanmaan liitto Euroopan aluekehitysrahastosta. Ja tämä tapahtuma on osa sen hankkeen toimenpiteitä. Teitä on saapunut tänne mahtava joukko. Mä haluan vielä tähän alkuun rohkaista teitä, että ottakaa tänään oppia, mutta erityisesti viekää se käytäntöön. Mä tiedän, että teitä saattaa vähän jännittää julkaista sitä ensimmäistä lyhyt videota, mutta kannattaa kokeilla. Ilman kokeilua et tiedä, miten siinä voi käydä. Meidän hankkeella on tuotettu paljon erilaista materiaalia, mitä löytyy Inton YouTubesta, ja tämäkin tapahtuma tallennetaan ja ladataan sitten Inton YouTubeen saataville. Eli jos haluat palata materiaaliin tai tähän johonkin kohtaan tässä sisällössä, niin sieltä voit vielä kurkata tai kertoa hyvää lyhyt videosanomaa myös yrittäjäkollegalle. Mutta pitemmittä puheitta, päästetään todellinen asiantuntija tänne lauteille ja korokkeelle seisomaan, eli Jannika Juliin, tervetuloa. Saat tulla opettamaan meille vähän lyhyt videoista. Kiitos Pia esittelystä. Mä säädän vielä tänne, että kuulette mua varmasti. Hei, kiva, että teitä on täällä paikan päällä näin monta. Tosi kiva nähdä. Ja mä oon tosiaan Jannika Juliin. Mä oon some- ja videomarkkinoinnin kouluttaja sekä sisällöntuottaja. Ja TikTok on mun se pääalusta. Ja tänään tosiaan puhutaan sitten vähän lyhyt videosta ja siitä TikTokista. Ja just tälleen yrittäjän näkökulmasta, että minkä takia se kannattaisi ottaa haltuun ja miten ne lyhyt videot saisi sitten niin kuin oman yritystoimintaan sitten hyötykäyttöön. Ja kun puhutaan lyhyt videosta, niin mehän tarkoitetaan tämmöistä TikTokista tuttua lyhyttä, yleensä about 15-60 sekuntista vertikaalivideota. Ja tosi tyypillistä on, että ne on semmoisia aika viihdyttäviä, nopeatempoisia, saatetaan hyödyntää musiikkia niissä aika paljon. Ja lyhyt videoille myös tyypillistä on näissä alustoissa se, että niillä on tosi niin kuin hyvä mahdollisuus saada paljon sitä orgaanista näkyvyyttä. Et TikTokhan teki ne tunnetuksi ja TikTok toimii sillä tavalla, että sitä sisältöä kulutetaan pääasiassa sieltä For You-feedin kautta. Eli sitä sisältöä voi nähdä kuka tahansa, se ei mene vaan niille seuraajille. Joten oikeastaan mikä tahansa video voi saada tosi paljon näkyvyyttä TikTokissa ja muissa lyhytvideoalustoissa. Sitten se riippuu ihan täysin siitä videosta, että minkä verran sitä näkyvyyttä saa. Mutta sen takia se niinku lyhyt video ja TikTok on niin hyvä yrityksille niinku kasvattaa sitä tunnettuvuutta ja rakentaa brändiä. Et oikeastaan se mahdollisuus siihen orgaaniseen näkyvyyteen on se isoin tekijä siinä. Ja sitten tietenkin pääsee kohderyhmälle viestiin vähän uudella tavalla, että lyhyt videoille on tyypillistä, että näytetään vähän sinne kulissien taakse, ja se on ehkä vähän semmoista niin kuin autenttisempaa ja rouheempaa sisältöä yleensä verrattuna sit esimerkiksi tämmöiseen niin kuin Instagram-kuva-tekstipostauksiin, jotka saattaa olla aika semmoista niin kuin highlight-reelia. Ja sitten tuolla viimeisenä kohtana on vielä, että sitouttaa yleisöä siihen sun brändiin. Eli etenkin TikTokissa se sitoutuneisuusprosentti on tosi hyvä. Se on tällä hetkellä kaikista somekanavista kaikista korkein. Eli siellä porukka sitoutuu niihin sisältöihin hyvin. Tulee paljon kommentteja ja pääsee keskustelemaan sen oman yleisön kanssa hyvin. Joten noi on ehkä ne pääpointit, että minkä takia suosittelen ottaa ne lyhyt videot haltuun. Ja sitten mietitään vähän, että no mikä olisi sitten se itselle oikea alusta. Eli tällä hetkellä lyhyt videoita tehdään TikTokiin tietenkin. Ja sitten
kun TikTok nousi niin nopeasti tällaiseksi isoksi jutuksi ja lähti kasvuun ja siitä lyhyt videosta tuli, ja tällä hetkellä se on se nopeimmin kasvava sisältöformaatti somessa ylipäätänsä. Niin sitten kilpailijat tietenkin innostui tästä heti ja halusi tälle samalle markkinalle, joten Instagram ja YouTube julkaisi sitten omat tämmöiset lyhyt video-ominaisuudet, eli ne on tämmöiset erilliset osiot siellä sovellusten sisällä. Ja tällä hetkellä vielä tämä sisältö näissä kaikissa alustoissa on hyvin samantyyppistä. Niissä on pieniä eroavaisuuksia, mutta semmoiset niin kuin peruslinjaukset on aika samanlaiset. Ja myös ne editorit on aika samantyyppiset ja ulkoasut käyttöliittymässä. Että pikkasen eroavaisuuksia on esimerkiksi pituuksissa. TikTok tukee pidempiä videoita nykyään, eli siellä on maksimipituus jo 10 minuuttia. IG Reelsissä maksimipituus on 90 sekuntia ja sitten YouTubessa se on 60 sekuntia. Ja sitten vähän kulttuurillisia eroavaisuuksia nyt on etenkin tuon TikTokin ja IG Reelsin kohdalla alkanut syntyä, että IG:n Instagramin puolella on vähän erilaisia trendejä ja siellä on tyypillisemmin nämä lyhyt videot pikkasen lyhyempiä kuin mitä TikTokissa. TikTokissa no se tukeekin nykyään pidempiä videoita, niin siellä saattaa saada näkyvyyttä helpommin sitten vähän pidemmilläkin. Et Instagramissa se on vielä aika hankalaa. YouTube taas näistä alustoista, se shortsi hakee siellä vähän paikkaansa vielä. Tällähän hetkellä se yleensä aukeaa siihen saman tien, jos avaa kännykältä YouTube-sovelluksen. Eli YouTube kyllä puskee sitä tosi paljon. Mutta sisältö siellä on vielä hyvin pitkälle TikTokkeja uudelleen julkaistuna sinne YouTube-shortsiin. Eli se on vielä vähän semmoinen, mikä hakee paikkaansa. Mutta TikTok ja Instagram Reels on nyt aika semmoiset vakiintuneet, joita mä molempia suosittelen hyödyntämään. Ja mennään seuraavaan. Tässä mä oon enemmän niiden eroavaisuuksista laittanut. Eli ehkä se suurin ero TikTokin ja IG Reelsin välillä on, että TikTokhan on puhtaasti lyhyt videosovellus. Että se ei samalla tavalla sitten tue niitä muita sisältöformaatteja. Että totta kai siellä on livet, tarinat ja pystyy tehdä tämmöisiä niin kuin kuvista rakennettuja videoita, on valmiita pohjia siihen. Mutta ei tietenkään samalla tavalla sitten tue näitä muita esimerkiksi kuvajulkaisuja, mitä Instagram. Et Instagramissa sitten tämä lyhyt video on yksi sisältömuoto muiden joukossa. Ja molemmissa tämä lyhyt video tuo sitä näkyvyyttä, että no TikTokissa tietenkin, mutta Instagram myös todella paljon on nyt tuossa sovelluskehityksessä panostanut videoihin ja panostaa jatkossakin. Ja kaikista Instagramin sisältömuodoista Reels on se, jolla voi saada sitä orgaanista näkyvyyttä kaikista eniten siellä. Eli pääsääntöisesti ne kuvapostauksethan näkyy niille omille Instagram-seuraajille, mutta sitten Reels saattaa lähteä sitten sen oman seuraajakunnan ulkopuolelle niin kuin tosi paljon paremmin, eli sitten voi saada sitä näkyvyyttä ja uutta yleisöä niiden Reelsien kautta tosi hyvin. Ja suosittelen ehdottomasti, että jos tuottaa sisältöä jo Instagramiin, niin ottaa ne Reelsit haltuun ehdottomasti, ainakin kokeilee niitä, koska niiden kautta se orgaaninen näkyvyys on paras ja siinä ei menetä mitään, että kokeilee niitä Reelsejä, että miten ne siinä omassa Instagram-sisällön tuotannossa toimii. Ja TikTok sitten tietenkin, että jos mietitään ihan kokonaan, että oot vaikka aloittamassa niin kuin sisällöntuotantoa ja mietit sen, että kumpaan kannattaisi enemmän panostaa, Instagram vai TikTok, niin tietenkin riippuu siitä omasta kohdeyleisöstä. TikTokissa on pikkasen edelleen nuorempaa se yleisö, eli ei ole mikään siis lasten sovellus. Mä näytän tuossa myöhemmin vähän, että miten se suomalainen yleisö siellä jakautuu, mutta nuoria aikuisia pääsääntöisesti on TikTok-käyttäjät. Et Instagramissa on sitten selkeästi laajempi se yleisö ja isompi yleisö, että se on sen verran kuitenkin pidempään ollut tämmöinen iso somekanava ja vakiintuneempi. Mutta TikTokissa sen etu on se, että siellä se yleisö sitoutuu tosi paljon paremmin ja siellä on helpompi
niin kuin lähteä siihen kasvuun orgaanisesti ja saada sitä näkyvyyttä. Ja sitten tosiaan mä mainitsinkin, että Reelsit on keskimäärin pikkasen lyhyempiä kuin noi TikTokit, ja niissä on pieniä semmoisia eroavaisuuksia just trendien ja sen alustan kulttuurin myötä. Ja sitten siinä, että edelleen Instagramia, vaikka siellä selattaisi niitä Reelsejä, niin Instagramia käytetään pikkasen enemmän niin kuin äänet pois päältä. TikTokia käytetään pääsääntöisesti aina äänet päällä. Joten Instagramissa on vielä entistä tärkeämpää se, että ne Reelsit on tekstitetty. Et totta kai tärkeää on, että kaikki somevideot tekstitettäisiin, mutta TikTok ja Instagramiin verrattuna se on sitten Instagramissa vähän vielä tärkeämpää. Ja sitten TikTokissa on tosiaan toi sitoutuneisuusaste merkittävästi korkeampi kuin Instagramissa. Et Instagramissa yleisesti sitoutuneisuusaste taitaa olla jotain prosentiluokkaa, ja TikTokissa yleisesti se on sitten 6%. Mutta vähän tuntuu, että Instagramissa vielä noiden just Reelsien osalta se sitoutuneisuusaste on vielä pikkasen heikompi, mikä on sitten esim. Kuvapostauksiin verrattuna. Ja TikTokissa se sitten on yleisesti aina tosi paljon parempi. Ja sitten alustan kulttuurista ehkä semmoista pientä eroa, että TikTok on selkeästi tämmöinen niin kuin vähän autenttisempi, rouheempi, niin kuin näytetään sinne kulissien taakse. Ja oikeastaan se on yksi syy myös, mikä nosti TikTokia niin isoksi, että porukka oli alkanut jo kyllästyä siihen Instagramin semmoiseen highlight reelsiin ja kaipasi sellaista aitoa sisältöä. Ja TikTok sitten tarjosi sitä. Ja Instagram on menossa myös siihen suuntaan. Siellä toimii semmoinen niin kuin nykyään paremmin semmoinen rouheempi, niin kuin enemmän hetkessä otettu sisältö, mitä esimerkiksi Instagramin alkuaika oli, ennen kuin se siirtyi semmoiseen niin kuin hyvin kuratoituun. Ja nyt ollaan menossa takas sitten yleisesti sellaiseen semmoiseen niin kuin ei niin siloteltuun sisältöön. Mutta se kuitenkin ero näkyy edelleen noissa alustoissa, että TikTok on vähän semmoinen ehkä rouheempi, ja Instagramissa sitten edelleen ihmiset enemmän sitten pitää tärkeänä kuitenkin sitä sellaista visuaalisuutta ja viimeisteltä lookia niissä sisällöissä, oli sitten kyse video tai ihan kuvapostaukset. Ja sitten mä ajattelin pikkasen niin kuin tästä TikTokista puhua teille, vähän perehtyä siihen, ja sitten yleisesti puhutaan, että minkälaiset videot ja lyhyt videot toimii. Ja TikTok on tosiaan ihan puhtaasti lyhyt videosovellus, ja sitä luonnehtii erityisesti se viihteellisyys. Eli TikTokiin mennään viihtymään, parhaiten toimii siellä semmoinen niin kuin hyvin viihteellinen viihdesisältö. Ja TikTok on myös tosi koukuttava. Koko sen niin kuin suosio ensisijaisesti perustuu siihen, että siellä on todella hyvä, älykäs se algoritmi, mikä tekee siitä sovelluksesta tosi koukuttavan. Eli se algoritmi oppii tosi nopeasti tunnistamaan käyttäjien mieltymykset ja että minkä tyyppisestä sisällöstä kukakin on kiinnostunut. Ja sitten sitä näytetään siellä For You-feedissä, minkä kautta sitä TikTokia yleensä selataan. Ja TikTokissa ei oikeastaan kenenkään edes tarvitse seurata ketään, koska sä joka tapauksessa näet sitä sisältöä, mistä sä oot kiinnostunut. Ja mulle esimerkiksi käy paljon sitä, että mä luulen, että mä oon seurannut tai seuraan jotain sisällöntuottajaa, koska mä näen jatkuvasti hänen sisältöä, ja sitten mä jossain vaiheessa huomaan, että enhän mä edes seuraa sitä. Eli ei periaatteessa niin kuin tarvitse seuraa mitään. Ja sitten se taas tekee sen, että kun me kasvatetaan seuraajamäärää, niin sitten esimerkiksi sarjat ja tällaiset niin kuin motivaattorit toimii hyvin, että me oikeasti saadaan muistutettua sitä ihmistä painaa sitä seuraa-nappuraa. Eli TikTokissa just kaikki tämmöiset niin kuin CTA-videoiden yhteydessä on aika tärkeät, että porukka sitten oikeasti seuraa. Ja TikTokissa voidaan tosiaan saavuttaa tosi iso se orgaaninen näkyvyys, että se on hyvin tämmöinen viraalipainotteinen sovellus, missä kilpaillaan just siitä näkyvyydestä, ja se on just yrityksille se kiinnostavin elementti siellä. Totta kai TikTokissa tällä hetkellä toi mainonta toimii aika hyvin just tämmöisenä brändimainontana ja on edullista, joten sitä kyllä kannattaa kanssa kokeilla, jos tuntuu, että TikTok on se oma juttu. Joo.
Anteeksi. Eli call to action, eli tämmöinen joku toimintakehote. Eli se voi olla vaikka, että jos vaikka mainoksessa puhutaan call to actionista, niin voi olla kehotus vaikka klikkaa sitä linkkiä. Ja sitten videossa, jos vaikka pyritään saada niitä ihmisiä seuraamaan, niin jos tehdään vaikka jotain tämmöistä sarjatyyppistä sisältöä, niin siinä lopussa voi sitten olla tekstillä tai sanoa se, että hei, jos haluat nähdä seuraavan osan tai haluat nähdä lisää tämän tyyppistä sisältöä, niin muista ottaa tiliseuranta. Eli tämän tyyppinen toimintakehote toimii TikTokissa aika hyvin. Ja TikTok-videot on tyypillisesti semmoisia 15-60 sekuntia pitkiä. Maksimipituus tällä hetkellä on tosiaan se 10 minuuttia, mutta yli minuutin mittaisilla videoilla on kyllä tosi haastava saada sitä näkyvyyttä. Eli jos me ihan puhtaasti niin kuin tavoitellaan vaikka näkyvyyttä, niin parhaiten toimii ehkä semmoiset 15-20 sekuntiset videot. Ja se johtuu ihan siitä, että TikTokissa sen näkyvyyden määrittää se, että miten kauan ihminen oikeasti katsoo sitä sun videota. Ja ihmiset ei jaksa sitten välttämättä katsoa siellä niin pitkiä videoita. Porukka on tottunut aika semmoiseen nopeatempoiseen selailuun, joten sun on helpompi rakentaa lyhyt video, niin kuin lyhyt joku 15 sekuntinen video, niin kuin sen verran koukuttavaksi ja kiinnostavaksi, että se ihminen oikeasti katsoisi sen loppuun asti ja silloin saa sitä näkyvyyttä. Että sitten jos on kauhean pitkä video ja tosi moni selaa sitä For Youta, katsoo ehkä siitä se alun ja jatkaa selaamista, niin sitten sitä näkyvyyttä ei tule niin paljon. Niin sen takia on helpompi yleisellä tasolla niin kuin saada niin kuin sitä näkyvyyttä just noilla lyhyillä videoilla, mutta siis minuutin mittaiset videot toimii tosi hyvin. Että sen verran porukka kyllä jaksaa katsoa. Sitten tässä on myös havaittavissa vähän tämmöistä eroavaisuutta eri ikäryhmien välillä. Eli on havaittavissa, että esimerkiksi lapset ja nuoret jaksaa katsoa pidempiä videoita ja tykkää katsoa pidempiä videoita, mutta sitten meillä aikuisilla on se keskittymiskyky hieman madaltunut ja halutaan, että ne on aika napakoita ja lyhyitä ne sisällöt, mitä me kulutetaan siellä. Eli jos oma kohderyhmä on niin kuin aikuiset tai vähän vanhemmat ikäryhmät, niin sitten kannattaa pitää se mielessä, että ne videot kannattaa olla aika lyhyitä. Ja TikTok-ilmiöt vaikuttaa tällä hetkellä tosi voimakkaasti kuluttajien ostopäätöksiin, ja sen takia se on myös yrittäjille niin kiinnostava sovellus. Ja TikTokistahan syntyy, se on hyvin tämmöinen viraalipainotteinen sovellus, sieltä nousee ja syntyy jatkuvasti erilaisia ilmiöitä, jotka vaikuttaa sitten niin kuin esimerkiksi nuorisokulttuuriin tosi voimakkaasti. Ja Suomen markkinassa niin kuin meillä on paljonkin noussut sieltä tällaisia erilaisia ehkä niin kuin TikTok-hittejä. Esimerkiksi, en tiedä minkä verran käytätte TikTokia, mutta Lauri Kaivoluodon rommirusina laskiaispulla gate vai mikä rommirusina gate, nykyään hänellä taitaa olla rommirusina jäätelö. Niin sehän on noussut semmoiseksi TikTok-ilmiöksi. Alkuvuodesta porukka jonotti tuolla K-kaupoissa näitä rommirusina laskiaispullia. Ja sitten esimerkiksi tuolla Turussa Malmin kebab on niin kuin tullut todella, todella tunnetuksi ravintolaksi täältä TikTokista. Sinne tulee porukkaa ihan ympäri Suomen ihan sen takia, että tämä yrittäjä niin kun on onnistunut niin loistavasti luomaan sellaisen TikTok-ilmiön siitä, jonka TikTok-käyttäjät hyvin laajasti tuntee, ja hänellä on se loukan, että laitetaan sut shokkiin, että siellä on valtavan kokoisia annoksia. Sitten mä poimin tähän nyt muutaman tämmöisen niin kun mun mielestä kiinnostavan yrittäjän, jotka tekee hyvää juttua tuolla TikTokissa. Mä laitan pikkasen alemmas, musta tuntuu, että mun ääni hävii välillä. Hyvää juttua tuolla TikTokissa, siis näitähän on tosi tosi paljon kyllä, että nyt on poiminut tähän vaan muutaman, eli tuossa on ekana toi Khaled Azizi. Mä en nyt näytä mitään heidän videoita, että voitte ottaa ylös ja käydä sitten sieltä TikTokista kurkkailemaan. Meillä menee muuten tämä koko aika siihen, että lähdetään selailemaan videoita. Mutta hänellä on tosiaan se Malmin kebab-ravintola siellä Turussa ja on luonut ihan mielettömän TikTok-ilmiön siitä ja
on tosiaan sisällöntuottaja ja TikTokkaaja vahvasti sitten myös. Sitten on tämmöinen, kun Kaisa Miettinen, hän tekee tämmöistä meikkisisältöä. Heillä on tämmöinen Beyond-niminen verkkokauppa, jonka toimitusjohtaja hän on. Ja no itse asiassa tästä mä huomasin myös, että mä vastas kuvasta huomasin, että mä en seuraa Kaisaa, vaikka mä näen hänen sisältöä aivan jatkuvasti, kun mä selaan TikTokia ja olen olettanut, että seuraan häntä, mutta tästä mä jo mainitsin, että TikTokissa on vähän hankala se, että koska siellä ei välttämättä tarvitse seuraa ketään. Se algoritmi pitää huolen siitä, että sä näet niitä sisältöjä, mistä oot kiinnostunut. Ja tosiaan Kaisa tekee tuommoista meikkisisältöä. Hän tekee sitä tuotekehitystä siinä yrityksessä ja on toimitusjohtajana. Ja sitten noissa videoilla ihan vaan meikkailee ja testailee niitä heidän myynnissä olevia tuotteita, antaa niihin käyttövinkkejä, näyttää vähän ehkä sitä tuotekehitysprosessia. Ja siis ihan niin kuin todella loistavasti mun mielestä ottanut tuon TikTokin haltuun tuolleen henkilöbrändinä ja saanut sen yleisön sitoutua siihen hänen juttuun. Ja sieltä kanssa nopeasti on alkanut huomaa, että niin kuin yleisesti TikTokissa nyt muut ehkä semmoiset niin kuin just hänen kohderyhmää olevat naiset, niin kuin omanikäiset, munikäiset, niin on sitten alkanut tilailemaan näitä sparkleja, mitä hän on nyt hirveästi nostanut siellä TikTokissa ja tekee sitten meikkivideoita ja videoita siitä, kun kokeilee näitä luomivärejä, ja se on lähtenyt levi ihan hirveästi, että ainakin oma TikTok on nyt ihan täynnä näitä Kaisan luomivärejä. Ja sitten herra kauppias, hänet on nostanut tähän ihan sen takia, hän on tosi pitkän linjan some-sisällön tuottaja ja TikTokkaa ja ollut tuolla TikTokissa ihan sieltä alkuajoista lähtien. Hän on siis K-kauppias tuolla Helsingissä kauppakeskus Redin K-kaupassa ja sitten Malmilla myös nykyään. Ja hän on hyödyntänyt tuota TikTokia mun mielestä aivan loistavasti, ja siellä on vähän väliin jotain tämmöisiä niin kuin irtokarkkitarjouksia jollain koodilla TikTok ja tämän tyyppistä. Ja sitten Nenni and Friends, aivan ihana yritys mun mielestä, joka hyödyntää TikTokia loistavasti, ja itse asiassa seinäjokilainen yrittäjä. Hänellä on tosiaan verkkokauppa, hän tekee tämmöisiä paperieläimiä ja sitten niistä tämmöisiä oheistuotteita, koruja ja muuta. Ja niitä on myös esimerkiksi mun mielestä viime vuonna, kun hän julkaisi heijastimen, niin musta tuntui, että puolet TikTok-sisällön tuottajista, ketä itse seuraa, niin oli ostanut sen heijastimen, että se lähti kans leviin joka paikkaan. Että hän tekee ihan videoita, missä hän näyttää niitä koruja ja niin kuin niiden suunnittelua ja uusia tuotteita ja niin kuin on vahvasti henkilöbrändinä itse siinä läsnä. Ja näistä kaikista esimerkkeistä nyt huomattiinkin, että TikTokissa toimii tosi hyvin henkilöbrändit. Eli jos oot yrittäjä ja teet itse sitä niin kuin omaa somesisältöä, niin suosittelen, että tuot itseäsi rohkeasti siellä esille. Se toimii oikeasti kaikista parhaiten, ja sitä näkyvyyttä on helpoin saada sen niin kuin itsensä ja sen henkilöbrändin kautta. Samahan se on kaikissa somekanavissa, että yritysbrändiin on aina pikkasen vaikeampi sitouttaa sitten niitä katsojia, mutta TikTokissa se on ehkä tällä yleisellä tasolla ehkä vielä vähän korostuneempi, että sitten kun uskaltaa tavallaan tuoda itsensä esille ja tehdä sitä omaa juttua ja näyttää sitä omaa yrittäjyyttä ja arkea siellä, niin siellä porukka oikeasti sitoutuu siihen tosi hyvin, ja TikTokista just lähtee sitten tämmöisiä ilmiöitä nousee, että yleisö, joka sitten innostuu siitä sun jutusta, niin sitten alkaa tehdä myös sitten, että jos tilaa sulta vaikka jonkun tuotteen tai käy sun palvelussa, niin sitten siellä helposti aletaan tehdä siitä sisältöä, ja sitten se lähtee levii siellä TikTokissa. No niin, ja sitten vähän tästä TikTokin käyttäjäkunnasta. Eli TikTokhan on aika tämmöinen niin kuin mielletty tämmöiseksi nuorten sovellukseksi, mutta mikään niin kuin lasten sovellus se ei ole. Eli
Eli kuitenkin semmoinen 80% käyttäjäkunnasta on aikuisia, nuoria aikuisia kyllä, ja se käyttäjäkunta laajenee nyt tosi kovaa vauhtia, etenkin tuolla vanhemmissa ikäryhmissä. Tällä hetkellä suomalaisia TikTok-käyttäjiä on arviolta noin 1,8 miljoonaa, eli TikTokin, tämä perustuu tuohon TikTokin mainostataan, eli aikuisia TikTok-käyttäjiä siellä oli muistaakseni semmoinen 1,55 miljoonaa ehkä, ja sitten suurin piirtein 20% pitäisi olla niitä alaikäisiä, että ne alaikäiset ei näy siellä mainostatassa. Ja tässä on sitten tuossa Pallerossa vähän arvioitu perustuen siihen mainostataan, että miten toi suomalainen käyttäjäkunta niin kuin ikäryhmittäin jakautuu. Eli ehdottomasti suurin osa on siis näitä nuoria aikuisia. Mutta toi yli 35-vuotiaiden osuus on nyt se, mikä on tässä viime kuukausina ollut ihan ehdottomasti eniten kasvussa. Ja TikTokissa täytyy myös muistaa se, että siellähän pystyy selata sitä sisältöä ilman, että kirjautuu sinne alustalle. Eli voi selata niitä videoita, ja moni tekeekin sitä. Ne ei silloin näy näissä datassa. Eli todennäköistä on, että siellä on kuitenkin enemmän myös niitä vanhempia ikäryhmiä, mutta he ei ole kirjautunut sinne alustalle, että he vaan niin kuin katsoo ja kuluttaa sitä sisältöä. Ja sitten se, mikä yleensä eniten aina kiinnostaa, on se, että minkälaiset videot siellä TikTokissa toimii. Eli kuten huomattiin, niin siellä on siis niin kuin nuorta se käyttäjäkunta vielä ainakin, ja niin kuin TikTokia käytetään siihen, että sinne tullaan viihtymään. Eli tämmöinen viihdyttäminen ja tarinankerronta on se semmoinen niin kuin varmin sisältömuoto, mikä siellä varmimmin toimii, mutta siis sieltähän löytyy ihan kaikkea kaikille. Eli siellä on perinteisesti TikTokissa on ollut paljon näitä tanssia, huulisynkkaa ja sketsivideoita, reaktiovideoita, mutta siis asiantuntijasisältö on tosi suosittua. Ja kaikki tämmöinen kouluttava sisältö, vinkkisisältö. Ja parashan on, jos onnistuu yhdistää sellaisen niin kuin siihen kouluttavaan sisältöön, asiantuntijasisältöön sen viihdeaspektin, että se on semmoista viihdyttävää ja samalla kouluttavaa, eli antaa jotain vinkkejä tai hyötyä sille yleisölle, niin se on aika hyvä resepti siihen yleensä, että minkälainen toimii. Ja sitten tosiaan se, että kannattaa pitää ne videot aika lyhyinä ja napakoina, että parhaiten toimii semmoiset niin kuin napakat lyhyehköt videot, ja niitä ei kannata missään nimessä niin kuin liikaa yrittää viilaa. Yrittäjillä on monesti alussa se haaste, että ehkä kun jännittää vähän, että alkaa tehdä niitä videoita, niin sitten tulee semmoinen perfektionismi ja aletaan viilaa niitä ihan hirveästi ja yritetään tehdä niistä jotenkin tosi hienoja ja täydellisiä. Ja se taas ei sitten toimi siellä TikTokissa. Eli niin kuin hyvin usein huomataan se, että mitä enemmän sitä videota viilataan, niin sitten sitä vähemmän se ei saakaan sitä näkyvyyttä, ja sitten semmoinen joku ihan extempore kuvattu nopeasti tehty video saattaakin sitten lähteä ihan tosi viraaliksi. Eli se, TikTokissa niiden videoiden kuuluu olla vähän semmoisia niin kuin rouheempia, eli ei kannata liikaa viilata. Ja sitten tämmöinen tosi mainosmainen sisältö ei TikTokissa toimi ollenkaan, eli saa olla semmoista rososuutta ja elämänmakua, ei kannata niin kuin lähteä siihen perfektionismiin ollenkaan. Ja mä suosittelen aina, että testailee vähän erityyppisiä sisältöjä, että mikä itsellä toimii parhaiten ja mikä sitten lähtee sieltä nousee niin, että huomaat, että minkä tyyppisistä videoista se oma yleisö just on kiinnostunut. Ja näiden videoiden tekeminenhän on hyvin helppoa, että puhutaan sitten TikTokista tai IG Reelsistä, niin sä et oikeastaan tarvitse siihen mitään muuta kuin sen puhelimen ja sitten sen sovelluksen. Eli ne videoeditorit esimerkiksi TikTokin sisällä, sehän on tosi hyvä, monipuolinen. Sä voit kuvata suoraan sun videon siinä, editoida sen, siellä on laaja musiikkikirjasto, mistä saat sitten musiikit laitettua siihen. Ja sama Instagramissa. Tosin Instagramissa se on pikkasen edelleen bugineen se Reels-editori, että siellä voi käydä kaikkea, että välillä tekstit on miten sattuu sit siinä kohtaa, kun sä julkaisetkin sen.
mutta se on tosiaan aika nopeasti kehitetty, kun Instagram halusi nopeasti päästä kilpailemaan TikTokin kanssa, niin sen takia se vielä on vähän ehkä semmoisessa työvaiheessa. Mutta Instagram suosii ehdottomasti reelsejä, jotka on, ei nyt välttämättä tarvitse olla kokonaan tehty heidän omalla editorilla, mutta ainakin, että siinä on käytetty niitä heidän omia elementtejä, esimerkiksi niin kun jotkut otsikkotekstit ja näin päin pois. Et TikTokissa se voi nyt olla tehty ihan missä tahansa, että se ei silleen selkeästi millään tavalla suosi sitä omaa editoria. Ja mä itse asiassa suosittelen itse, että kuvais ne videot ja editoisi TikTokin ulkopuolella, että ei siinä TikTokin omassa editorissa. Et totta kai, jos on joku tosi nopeasti tehtävä video, että vastaat vaikka videolla jonkun kommenttiin, niin sitten tietenkin siinä suoraan TikTokissa. Mutta jos sä teet ne suoraan siinä TikTokissa ja kuvaat ne myös siinä, niin silloinhan sä et saa sitä videota ulos siellä ilman, että siihen tulee sitten aina se TikTokin vesileima. Ja tämä sitten hankaloittaa sitä, että sä pystyisit hyödyntämään sitä samaa materiaalia muissa alustoissa, esimerkiksi IG-reelsissä tai siellä YouTube-shortsissa. Ja on totta kai kaiken näköisiä sovelluksia, millä sä saat poistettua sen vesileiman, mutta ne aina huonontaa sitä laatua, joten nekin on hankalia. Joten mun mielestä helpointa on se, että kuvaa ne materiaalit puhelimen kamerasovelluksella ja editoi sitten. Joko siellä TikTokissa sä voit tuoda sinne niitä videoklippejä, editoida siellä tai sitten ihan ulkopuolisessa sovelluksessa. Näin sulla on ainakin sitten se materiaali valmiina. Ja jos sä editoit sen ulkopuolisessa sovelluksessa, niin silloin sä pystyt sitten sitä samaa materiaalia hyödyntämään eri alustoilla. On myös niin kuin aina riski esim. TikTokissa ja kaikissa näissä alustoissa, että välillä ne menee vähän sille jumiin, että jos olet kuvannut hirveästi materiaalia, editoinut sen siellä vaikka TikTokin omassa editorissa, niin saattaa käydä niin, että se meneekin jumiin tai tulee joku bugi ja sitten sä et pääsekään enää takaisin editoimaan sitä. Et normaalistihan ne tallentuu sinne drafteiksi ennen kuin sä julkaiset ja sä pääset takaisin, mutta aina ei käy niin ja sit harmittaa, kun menettää sen kaiken matskun. Joten suosittelen itse, ainakin jos näet vähänkään enemmän vaivaa se video eteen, niin kuvaa se puhelimen kamerasovelluksella ja editoi jossain ulkopuolisessa sovelluksessa. Ja mä suosittelen, että jos sä oot käyttänyt jotain sovellusta siihen editoimiseen, niin käytä sitä, käytä just sitä, mistä sä itse tykkäät, mikä on sulle helppoa. Mutta itse tykkään tuosta CapCut-nimisestä editorista. Se on tosi, tosi hyvä videoeditori, jos puhelimella editoi videoita. Totta kai voit muuten editoida tietokoneella, ja TikTokiinkin voi julkaista suoraan koneelta, mutta silloin ei ole ehkä ihan niin paljon niitä ominaisuuksia. Mutta itse tosiaan editoin pääsääntöisesti puhelimella ja tuolla CapCutilla. Tämä on tarkoitettu just tämmöisten lyhytvideoiden editoimiseen ja kehitetty sitä varten. Tämä on TikTokin sisarsovellus, eli tämän omistaa sama yhtiö ByteDance, mikä omistaa TikTokin. Ja tästä on itse asiassa tullut just muuten nytten työpöytäversio tai tämmöinen tietokoneversio myös, mutta sitä en ole kokeillut. Mutta tämä on siis tosi monipuolinen ja täysin ilmainen editointisovellus. Taitaa siellä sovelluksen sisällä olla jotain filtreitä tai jotain, mitä on mahdollisuus ostaa, mutta muuten siis on siis täysin ilmainen ja kaikki ominaisuudet siellä on ilmaiseksi käytössä. Ja se on tosi helppo. Mä oon monien mun asiakkaiden kanssa ollaan niin kun lähdetty harjoittelemaan ja niin kun siellä on ihan hirveästi noita ominaisuuksia, joten se ehkä saattaa alkuun vähän näyttää siltä, että mitä kaikkea täältä löytyy. Mutta semmoiset ihan perustoiminnallisuudet löytyy siitä niin kuin heti tosi helposti, ja yleensä porukka saa sen sitten tosi, tosi nopeasti haltuun. Eli ihan vaan, että kun sä tuot sinne noita klippejä, valitset sen tuolta, sä voit sitten strimmata noista valkoisista sitä, ja sitten split, niin sillä saa jaettua sen klipin osiin, ja sitten poisteltua vaikka välistä sellaisia turhia kohtia. Niin se on semmoista niin kuin peruseditointia, ei välttämättä tarvi muuta, mutta sitten se mahdollistaa just sen, että voi tehdä vähän kaiken näköistä tuolla samalla sovelluksella. Mulla on esimerkiksi tässä kuvassa, mikä tuossa näkyy, mä oon siis
näytellyt itse noi kaikki tyypit tai hahmot, mitä tuossa näkyy, ja mä oon kuvannut ne vaan erillisinä klippeinä vaaleita seinää vasten, ja sitten yhdellä klikkauksella tuolla CapCutissa saat poistettua sen taustan, ja sitten mä oon heittänyt sinne eri taustan ja asetellut niitä siihen samaan klippiin, ja sen takia tuolla nyt näkyy, että tuolla aikajanalla olisi ihan hirveästi tuota sisältöä, mutta yleensä se ei ole tuon näköinen kuitenkaan, mutta halusin vain tässä näyttää sen, että se mahdollistaa tosi paljon tuommoista niin kuin monimutkaisempaa editointia myös. Eli suosittelen kokeilemaan tuota CapCuttia. Se on ihan super hyvä sovellus mun mielestä. Ja sitten, kun me lähdetään sinne TikTokiin tekemään niitä videoita, rakentaa sitä omaa brändiä, kasvattaa sitä omaa näkyvyyttä, niin ihan ensi alkuun tärkeimmät asiat, niin kuin kaikissa somekanavissa, on se, että olisi jonkinnäköinen sisältöstrategia. Eli että on mietitty se, että minkä takia me mennään just siihen kanavaan, mitä me siellä tehdään, mitkä on ne tavoitteet, mitä me halutaan saada aikaan ja mikä on se kohdeyleisö, eli kenet me halutaan siellä tavoittaa. Eli tämmöiset ihan perusasiat olisi hyvä olla mietittynä kuntoon. Ja sitten se kannattaa muistaa, että TikTokissa optimaalista olisi se, että sinne tuotettaisiin sisältöä tosi paljon, jopa päivittäin. Yrittäjille se nyt ei ole ehkä ihan realistinen tavoite, mutta semmoinen niin kuin säännöllinen parista viiteen videota viikossa olisi semmoinen hyvä tavoite. Et se on tosi tärkeää sitten, että jos tavoitellaan sitä näkyvyyttä ja kasvua, että se sisällöntuotanto pysyy säännöllisenä ja että sitä sisältöä sitten julkaistaan tarpeeksi paljon. Ja videosisältö tietenkin vie aina pikkasen enemmän aikaa kuin semmoinen perinteinen kuvapostaus, joten kannattaa sitten kans vähän miettiä sitä, että miten saa sitten resurssoitua sen sisällöntuotannon. Ja itse suosittelen aina, että pitää vaikka kerran viikossa jonkun semmoisen sisältöpäivän, että tekee kerralla sitten paljon videoita valmiiksi, kuvailee ne, niin sitten on aina sitä sisältöpankkia ja pystyy julkaista niitä sitten pitkin viikkoa. Ja kun lähdetään sinne TikTokiin, niin on hyvä olla just mietittynä se, että ketä me siellä halutaan tavoittaa. Siellä on tosiaan, niin kuin koko ajan laajenee se yleisö, siellä on niitä aikuisia, joten ei kannata mennä TikTokiin sillä oletuksella, että siellä tehdään sitä sisältöä vaan nytten teineille tai todella nuorille, että kyllä siellä löytyy ihan kaiken ikäisiä, ja se onkin tärkeää, että se on sitten määritelty se oma kohdeyleisö, koska TikTokissa on tosi helppo löytää se oma kohdeyleisö, ja sun ei hirveästi tarvitse itse tehdä sen eteen mitään, että sä löydät sen, koska se algoritmi löytää sen sun puolesta. Eli se, mitä sun pitää tehdä, on antaa sille algoritmille tietoa siitä sun sisällöstä ja yleisöstä, eli siitä, että kenelle niitä sun videoita kannattaa näyttää. Niin mitä paremmin sä saat tavallaan annettua sen tiedon sille algoritmille, niin sitä paremmin se algoritmi löytää just sen oikean yleisön. Ja sitä tietoa annetaan siis pääsääntöisesti ihan avainsanojen ja hashtagien avulla. Et TikTokissa esimerkiksi hashtagit, niiden kautta ei hirveästi haeta sisältöä, mutta ne on hyvä keino antaa sille algoritmille just tietoa siitä, että mitä se sun sisältö on ja niin kuin minkälainen se sun kohdeyleisö on. Että se algoritmi pääsee kategorisoimaan sen sun tilin ja niitä sisältöjä ja osaa sitten näyttää niitä oikeille ihmisille. Ja se osaa tosi hyvin, että TikTok-algoritmi niin kuin osaa tehdä tämän ihan ehdottomasti kaikesta parhaiten, joten sen kohdeyleisön löytää siellä aika helposti. Että kannattaa just vaan miettiä, että mitkä on siinä omassa liiketoiminnassa niitä relevantteja avainsanoja, mitkä just kategorisoi sitä sun sisältöä, mitä käytetään sitten hakusanoina esimerkiksi TikTokissa. Tällä hetkellä on ihan hirveästi ollut nyt puhetta siitä, että nuoremmat sukupolvet käyttää TikTokia hakukoneena Googlen sijasta, ja jos haluaa hakukone optimoida niitä videoita, niin siinäkin silloin niin kuin oleellisinta on se, että siellä tekstissä, siellä kuvauksen tekstissä ensisijaisesti olisi niitä avainsanoja käytetty, jota porukka sitten saattaa hakea, että ihan siellä tekstin seassa tai sitten hashtagina, ja sitten tekstielementeissä siinä videossa se on sitten se niin kuin toissijainen, mistä se algoritmi sitten myös,
myös ottaa sitä tietoa paljon. Ja sitten ihan itse siitä videosisällöstä totta kai. Ja ylipäätänsä mitä paremmin se algoritmi saa kategorisoitua sen sun tilin kokonaisuutena, niin sitä paremmin se sitten yleensä pystyy noita yksittäisiä videoita myös kohdentaa. Totta kai. Ottaa, vaikka on editoitu ulkopuolellakin, että ainakin mun ja mun asiakkaiden kokemusten mukaan, niin löytyy sieltä hakutuloksesta tuloksista, vaikka ei olisi käytetty sitä TikTokin omia tekstielementtejä. Et kyllähän nuo tekoälyt nykyään siis niin kuin hyvin lukee kaiken tekstin kuvasta ja videosta ja pystyy niin kuin purkaa sen. Ja muutenkin siis kyllä se saa sieltä aika paljon sitten ihan niin kuin puheestakin niitä avainsanoja, mutta ne on kuitenkin toissijaisia, että ensisijaisesti on sitten se teksti aina. Ja tosiaan, kun lähdetään sinne TikTokiin, että vaikka tuossa aikaisemmin sanoin, että mun mielestä on tosi tärkeää se, että on jonkinlainen sisältöstrategia, mutta sitäkin tärkeämpää on, että lähdetään oikeasti, niin kuin saadaan se homma alkuun, eli aloitetaan, lähdetään rohkeasti kokeilemaan. Eli että semmoiset perusasiat olisi hyvä olla mietittynä, että se, että mitä sä teet, miksi ja kenelle, mutta sitten mä oikeastaan vaan suosittelen, että etenkin jos sä teet itse sitä sun yrityksen sisältöä, niin lähde kokeilemaan. Tee alkuun mahdollisimman paljon erityyppistä sisältöä ja mielestäni sellaista, joka ei vie sulta kauheasti aikaa. Niin, että sä vaan saisit julkaistua mahdollisimman paljon. Koska yleensä se vaatii about 100 videoa ennen kuin sä itse alat niin kuin näkee sen, että minkä tyyppiset videot niin kuin oikeasti toimii, mikä on se sun juttu siinä niin kuin videotekemisessä, löydät sitä omaa tapaa tuottaa sisältöä, sekä näet sitten, että minkälaiset niin kuin videot kerää sitä näkyvyyttä, sitouttaa yleisöä, herättää keskustelua, niin se vaatii sitä tavallaan niin kuin sen sisällön ja kokemuksen tuomaa dataa. Niin suosittelen, että aloitat vaan rohkeasti tekemään, teet ihan niin kuin tosi paljon erityyppistä, niin sillä sä saat kerättyä sit sitä dataa ja näet vähän, että minkä tyyppinen sisältö toimii hyvin. Ja mä itse asiassa, niin kuin mä näytän nyt muutaman, tai kerron tästä vaan nopeasti, case-esimerkin. Fitbitin kanssa, tämä on tämmöinen liikunta- ja hyvinvointialan yritys, kenen kanssa tein tuossa keväällä yhteistyötä niin, että sparrailin heitä vähän. He järjestää siis niin kuin uintikursseja ja erilaisia liikuntakursseja ja sitten uimaopetusta tuolla Espoossa ja haluttiin just TikTokin kautta sitten tavoittaa noita nuoria ja koululaisia, kun heillä on se koulu-uinti vahva teema ja sitten muissa kanavissa ei sitten just tätä kohderyhmää tavoita. Ja sisällön tuottajat oli sitten yrityksestä ihan nämä uintiopet ja liikuntaohjaajat. Ei ollut siis minkäännäköistä aikaisempaa kokemusta videoiden tekemisestä, somen tekemisestä, että lähdettiin niin kuin hyvin alusta. Mutta he lähti sitten rohkeasti vaan kokeilemaan, tekee erityyppistä sisältöä ja sieltä sitten oikeastaan niin kuin tosi nopeasti huomattiin, että se koulu-uinti on semmoinen teema, joka nuorisoa kyllä kiinnostaa paljon ja herättää tunteita, että sieltä lähti sitten tietyt videot tosi hyvin nousuun. Ja sitten tuossa kevään loppupuolella, olisiko se toukokuussa sitten, oltiin jo siinä tahdissa, että näyttökertoja videoille tuli kuukaudessa, muistaakseni se oli ei ihan 500 000, mutta reilu 400 000. Eli saatiin se näkyvyys nostettua tosi nopeasti. Ja he on tehnyt näitä videoita todella nopeasti siellä, että ohjaajat itse, että jos siellä on joku tauko uintiopetusten tai kurssien välissä, niin sitten on kuvattu videoita sieltä hallilla, opetusvideoita ja vinkkejä, tai sitten vähän avattu, että mitä esim. Kouluinnissa tehdään, tai vastattu vaan suoraan, kun TikTokiin on tullut kommentteja, niin videolla kommentteihin, että hyvin tällaista niin kuin nopeasti tuotettua sisältöä, mihin ei ole niin kuin hirveästi laitettu semmoista niin kuin ylimääräistä aikaa, että lähdetty viilaamaan tai tämän tyyppistä. Ja niin kuin näkyvyys lähti tosi nopeaseen kasvuun. Ja sitten toinen esimerkki on sitten taas henkilöbrändi Anitta Ahonen. Ja
tämä on taas sitten mun mielestä siitä hyvä esimerkki, että kun lähtee vaan tekee jotain, että vaikka ei olisi ihan jotenkin selvillä se, että mitä sinne nyt haluaa tehdä ja mikä on se oma juttu, että lähtee kokeilemaan ja tekee. Että Anittakin tuossa viime vuoden puolella, niin kun oltiin puhuttu TikTokista ja hän oli vähän epävarma, että no mitä hän sinne tekisi, hän on siis stand-up-koomikko ja hän oli muutaman videon julkaissut, mutta niin kun ei ihan hirveästi mitään sen kummempaa. Ja sitten hänellä oli muistaakseni siis selkäongelmia, talvella oli hirveät loskakelit ja sitten hän teki vaan jonkun videon siinä, kun hän käveli rollaattorin kanssa selkä huonona siellä loskassa ja teki siitä videon, missä sitten kiroili jotain, että vittu täkelläkin, kun rollaattoria lykin täällä loskassa. Ja se videohan nousi sitten ihan älyttömäksi viraalihitiksi saman tien. Hän sai ihan siinä muutamien päivien aikana niin kuin 10 000 seuraajia ja sitten niin kuin lähti ihan mielettömään nousuun. Ja sitten tässä on just se, mistä niin kuin kannattaa ottaa koppia, että kun tekee sitä sisältöä vähän kaiken näköistä, niin sieltä saattaa aina randomisti yksi juttu lähteä vaan niin kuin viraaliksi ja nousemaan. Niin silloin, jos näin käy, niin siihen kannattaa tarttua. Eli siitä kannattaa heti katsoa, että okei, mikä tässä on, mikä kiinnostaa, ja lähteä tekemään lisää sisältöä siitä samasta aiheesta, vastailla yleisön kommentteihin, videoilla, niin että sä saat hyödynnettyä oikeasti kaiken siitä näkyvyydestä ja viraaliudesta. Että Anittakin, että hän on tosiaan stand-up-koomikko, ja kun se video lähti viraaliksi ja puhuttiin, että okei, nyt kannattaa tähän tarttua, niin hän niin kuin teki oikein siitä semmoisen oman jutun, että hän on brändännyt itsensä nyt TikTokissa kiroilevaksi rollaattorimummoksi, ja niin kuin jatko sitä tekemistä sillä, ja niin kuin hänellähän on ihan älyttömät näkyvyydet, ja hän on saanut tosi paljon mediatilaa lehdissäkin sitten tämän myötä. Ja tosiaan lähti ihan vahingossa sellaisesta niin kuin yksittäisestä videosta koko toi homma. Eli kannattaa vaan rohkeasti tehdä, kokeilla erityyppistä sisältöä ja katsoa, mikä itselle toimii parhaiten. Joo, sitten sitä kannattaa kyllä miettiä, että jos on ihan jotain muuta ja se lähtee viraaliksi, niin se ei välttämättä ole kauhean hyvä. Et sen takia ne perusjutut on hyvä olla kuitenkin mietittynä siinä, että just se, että mitä tekee ja kenelle, kun lähdetään sinne TikTokiin, niin silloin ei kävi sitä, että se mikä sieltä nouseekin, olisi jostain niin kuin ihan eri aiheesta, niin kuin millä alalla sun yritys ylipäätänsä on. Että jotenkin pyritään pysyä siinä samassa, koska muuten siinä tosiaan käy niin, että jos lähteekin joku ihan toinen video viraaliksi, ihan eri asiasta, mikä on se sun juttu tai toimiala sun yrityksellä, ja sieltä tulee hirveästi sitten seuraajia, ja hehän olettaa sitten tietenkin, että sä teet niinku sen tyyppistä sisältöä, se on se oletus. Ja sitten kun sun sisältö ei vastaakaan sitä heidän odotusta jatkossa, niin ei he sitten kiinnostu niistä seuraavista videoista, mikä tarkoittaa, että se sitoutuneisuusaste sitten romahtaa, koska useimmiten porukka ei tajua lopettaa seuraamista. He vaan jää sinne, mutta ei katso niitä videoita. Algoritmi ei lopulta edes näytä niitä videoita. Ja sitten se tili saattaa tosi kuolla. Että se on tosi niin kuin vaikea, että jos se sitoutuneisuusaste romahtaa tuollaisessa tilanteessa, on tosi vaikea lähteä sitten herättää sitä tiliä takaisin. Eli sen takia on hyvä aina alkuun miettiä just ne päälinjaukset, semmoinen niin kuin perus somestrategia tai sisältöstrategia tehdä, että miettii just, että mikä on se niin kuin oma toimiala, se pääaihe, mistä tuottaa sisältöä, mikä on se kohdeyleisö, mitkä on sun tavoitteet, ja sitten sen sisällä niin kuin pyrkii rohkeasti kokeilemaan erityyppisiä sisältöformaatteja ja niin kuin etsiä sitä omaa juttua. Joo, eli kommenttejahan tulee TikTokissa yleisesti paljon. Instagramissa niin kuin Reelsit ei samalla tavalla ollenkaan kerää niitä, mutta TikTokissahan se sitoutuneisuusaste on tosi kova ja se on tosi tyypillistä, että tulee tosi paljon kommentointia ja reaktioita. Ja se olisi sitten hyvä, että
että niihin sitten pyrkis vastaamaan, että se kuitenkin antaa sitten, se mielletään nykyään vähän semmoiseksi asiakaspalveluksi yrityksellä, että vastaa siellä somessa, että jos yritys ei ollenkaan vastaa mihinkään kommentteihin, niin kyllä sitä pidetään vähän tökeränä. Mutta tietenkin sitten, jos lähtee viraaliksi joku video ja sinne tulee satoja ja tuhansia kommentteja, niin ei kukaan oleta, että niihin kaikkiin vastataan. Ja TikTokissa voi sitten myös tehdä semmoisia videovastauksia, että jos sieltä tulee jotain kiinnostavia kysymyksiä, sun tuotteista kysytään jotain, niin sitten se on hyvä vastaa ihan suoraan videolla ja näyttää vaikka sitä omaa tuotetta ja näin. Ja sitten vielä nopeasti, ennen kuin pääsette kyselemään lisää, niin käydään vähän läpi, että mikä sen näkyvyyden sitten määrittää. Ensisijainen indikaattori nimittäin on se katseluaika. Eli se, että miten hyvin sä saat sen katsojan sitoutettua oikeasti katsoa sen sun videon. Ihmisten huomiokyky on hyvin lyhyt ja somessa porukka, etenkin siellä TikTokissa, sitä for youta scrollataan aika nopeeseen tahtiin. Ja jos se video on vähänkään semmoinen niin kuin pitkäveteinen, niin kyllä se aika nopeasti ohitetaan. Eli mitä paremmin sä saat pidettyä sen ihmisen niin kuin oikeasti katsoa sen videon, ja mitä paremmin sä saat pidettyä sen ihmisen niin kuin sen sun sisällön avulla pysyy ja käyttää aikaa siellä sovelluksessa, niin sitä enemmän se sun video saa näkyvyyttä. Totta kai siihen näkyvyyteen sit vaikuttaa myös kaikki niin kuin muut reaktiot, eli paljon tulee vaikka tykkäyksiä ja jakoja ja näin, mutta siis niillä on tosi pieni merkitys suhteessa siihen katseluaikaan, että se on ihan selkeästi se ensisijainen indikaattori. Ja sen takia ne videon ensimmäiset sekunnit on oikeasti ne kaikista tärkeimmät. Et siinä pitäisi olla aina videon alussa joku semmoinen koukku, jolla sä nappaat sen katsojan huomioon, että hän oikeasti pysäyttää sen scrollaamisen ja jää katsoa sitä sun videota. Eli se koukku voi olla siis joku otsikko, eli sä niin kuin kerrot siinä otsikolla vaan tekstillä tai heti puheessa sen, että mitä sä tuut kertoa siinä videolla, annat sä vastauksen johonkin niin kuin heidän ongelmaan. Se voi olla joku liike, se voi olla joku audioelementti, se voi olla näiden yhdistelmä, mutta joku semmoinen, mikä oikeasti niin kuin nappaa sen sun kohdeyleisön huomion ja sä hänet katsoa sen videon. Ja sitten tietenkin se video kannattaa pitää aika semmoisena napakkana. Lyhyt videoissa on tapana, että esimerkiksi jos on tämmöisiä puhuva päävideoita, mitä mä teen esim. Paljon, niin sieltä editoidaan välistä kaikki täytesanat pois, että se olisi mahdollisimman napakka se teksti. Et jos sinne puheeseen tulee mitään taukoja tai semmoisia, niin ne editoidaan sieltä kaikki välistä pois, että se on niin kuin mahdollisimman napakka. Ja sitten erilaisilla editointikeinoilla, että siinä on vähän niitä leikkauksia, puhutaan jump cuteista, semmoisia suoria leikkauksia, niin ne myös pitää sitä katsojan huomiota ja tekee siitä videosta mielenkiintoisemman. Ja sitten kaikki, että siihen laittaa, jos sä puhut jostain tietystä aiheesta, niin sä voit käyttää taustakuvaa sun takana tai laittaa siihen eteen niin kuin kuvia siitä, että mahdollisimman paljon kaikkea niin kuin audio- sekä visuaalisen puolen elementtejä, mitkä tukee sitten sen katsojan niin kuin huomion pysymistä just siinä sun videossa, et niin se auttaa tosi paljon ja toimii hyvin. Sekä sitten tietenkin se, että mitä paremmin sä osaat sille algoritmille antaa sitä tietoa, että kenelle nyt siitä sun videoit kannattaa näyttää, eli mikä on se sun kohdeyleisö, niin sitä paremmin se algoritmi osaa näyttää ne just niille oikeille ihmisille. Ja sitä paremmin sä saat sitten näkyvyyttä, kun ne ihmiset, ketkä näkee sun videon, oikeasti kiinnostuu siitä ja katsoo sen sun videon. Ja sitten täällä lopussa on vielä muutamia vinkkejä viraalivideon tekoon. Eli aina toimii parhaiten se, että viihdytetään tai herätetään jonkinnäköisiä tunteita. Myös semmoiset samaistumisen kokemukset on yleensä tosi hyviä. Ne tuo sitten paljon näkyvyyttä, mutta jos me saadaan katsojassa jonkinnäköinen tunnereaktio herätettyä, niin se yleensä tietää sitä, että niin kun porukka katsoo sen videon ja silloin se video tulee saamaan sitä näkyvyyttä. Sitten just mistä aikaisemmin jo puhuttiin, se koukuttava aloitus. Ensimmäiset sekunnit on kaikista tärkeimmät. Ja sitten se, että se video olisi semmoinen napakka. Eli ei mitään semmoista turhaa, heti asiaan ja kaikki turha pois. Sitten tarpeeksi hyvä valaistus ja laatu. Tällä kuitenkin tarkoitan sitä, että ei nyt kuvata ihan pimeässä. Eli se, että on hyvä valo ja laatu, niin se niin kuin ihmiset katsoo mieluummin semmoista kuvaa ja se algoritmi pääsee silloin lukemaan paremmin siitä videosta, mitä siinä tapahtuu, mutta ei tarvitse liikaa sitä laatua miettiä, että ei niin kuin voi kuvata ihan puhelimella ja TikTokissa toimii
että kunhan se on mahdollisimman semmoista niin kuin aidon elämän näköistä, niin se toimii parhaiten. Ja sitten tosiaan tekstikentän hyödyntäminen, ja siinä oli just se hakukoneoptimointi ja se, että saadaan annettua sille algoritmille niiden avainsanoja ja hashtagien kautta sitä tietoa siitä sun kohdeyleisöstä. Niin nämä on ne mun vinkit siihen, että miten siellä TikTokissa saa parhaiten sitä näkyvyyttä. Ja nyt meillä on tässä vielä muutama minuutti aikaa teidän kysymyksille. Eli jäikö tästä nyt jotain vielä mieleen, mikä pohdituttaa? Otetaan tänne mikkiin kysymykset. Täältä Leilalta tuli ekana käsini. Kiitos. Löytyykö sieltä jotakin dataa siitä, että ketkä on seurannut tai tykännyt, tai näkyykö siellä ikäjakaumaa tai paikkakuntaa tai mitä tällaista tietoa? TikTokin analytiikassa, niin sieltä niin kun yksittäisen videon kohdalla ei muistaakseni näy, että mitä esimerkiksi sukupuolijakaumaa, mutta sitten sen koko tilin suhteen näkyy. Mutta ei näy siis niin kun paikkakuntoja, että näkyy kansainvälisesti, onko Suomesta yleisö tai sitten jos on niin kun muista maista, sen verran näkyy. Mutta ei sitten niin kuin esimerkiksi Suomen sisällä paikkakuntatietoja. Mutta sitten aika hyvin siellä on sitten analytiikkaa just siitä, että miten pitkän aikaa ihmiset on keskimäärin katsonut sitä sun videota, kuinka iso prosentti niistä katsojista on katsonut sen loppuun asti, ja kaikesta tämän tyyppisestä löytyy aika hyvin. Ja sitten tietenkin mainospuolelta on sitten oma analytiikka. Mut joo. Sitten täällä oli Päivi. Moi. Ihan vaan semmoinen pieni nippeli kysymys, että miten jos sen editoinnin tekee vaikka täällä, mikä se oli, CapCutissa, niin miten se musiikki sitten, tuleeko se sieltä TikTokista? Niistä käytettiin ääniä ja musiikkia ja tämmöistä. Kyllä. No itse asiassa CapCutissa on musiikkikirjasto ja sä pystyt yhdistämään sun TikTok-tilin siihen CapCutiin, jolloin sä saat sun niin kuin esimerkiksi suosikit näkyä siellä CapCutissa. Mutta mä suosin niin kuin esimerkiksi itse sitä, että mä saatan jotain taustaa niin laittaa siellä CapCutin kirjastosta suoraan. Mutta jos mä haluan käyttää vaikka jotain niin kuin trendaavaa soundia, niin mä saatan laittaa sen vasta siellä TikTokissa sitten. Ja muutenkin, että mä itse teen silleen yleensä, että mä editoin sen videon siellä CapCutissa, laitan niin kuin tekstitykset, mutta sitten siellä TikTokin puolella saatan lisätä vielä musiikin ja sitten semmoisen niin kuin otsikon siihen alkuun, että se näyttää varmasti niin kuin tarpeeksi TikTokilta, että siinä on niitä TikTok-elementtejä. No, mä vähän jatkan tästä samasta aiheesta. Mua kiinnostaa, että no ensinnäkin, että voiko samaa videota julkaista nyt kaikilla näillä kolmella alustalla tai osassa niistä, ja mainitsit äsken, että TikTok-maisia elementtejä, niin mitä editointivaiheessa täytyy ottaa huomioon, että voisi käyttää samaa materiaalia eri kanavissa, ja saako, ja voiko sitä käyttää, ja miksi ei, jos ei? Voi mun puolesta, ja niin kun toimii hyvin, että tietyt lainalaisuudet kannattaa pitää mielessä, että ihan niin kun aina ei välttämättä toimi se, että sen TikTokin, niin kuin vaikka jonkun TikTokissa vahvasti olevan trendin julkaisee Reelsiin, jos ei siellä Reelsissä esimerkiksi ole ollenkaan tuttu. Ja sitten tietenkin se, että Reelsit on pikkasen lyhyempiä yleensä. Mutta useimmiten siis toimii ja kannattaakin hyödyntää samaa materiaalia molemmissa alustoissa. Mutta suosittelen etenkin siellä IG Reelsin puolella sen, että siellä ei ole mitään vesileimoja siinä, että se ei ole suoraan sieltä TikTokista, että mieluummin sitten, että on just kuvannut sillä CapCutilla vaikka, koska Instagram ei anna näkyvyyttä, jos siinä on vesileima tai TikTokin logo. Mutta sitten, että siellä, että jos sä vaikka CapCutilla editoit sen tai jollain muulla editointisovelluksella, niin sitten esimerkiksi tekstielementit lisäät sieltä Instagram Reelsista sitten erikseen siihen videon päälle, koska Instagram suosii sitä omaa editoria, joten se olisi hyvä, että sinne on niin kuin jotain lisätty sitten suoraan sieltä Instagramista, sekä se sitten näyttää Instagram-käyttäjille tutummalta. Et se on mun mielestä se on vähän näkyvissä jo ihan niin kuin käyttäjienkin kohdalla, että ne, jotka selkeästi käyttää mieluummin sitä Instagramia, niin suosii sitten semmoisia Instagramin näköisiä ja tuntuisia videoita. Et vähän sieltä tuo niitä sitten omia elementtejä siihen, niin toimii kyllä hyvin.
Moi. Olen pistänyt merkille, että useilla on kiinnitettynä niitä videoita siellä profiilissa, niin mitä merkitystä sillä on ja mitä te hyötyy? No sehän on esimerkiksi kätevä ominaisuus, että jos sä haluat vaikka antaa jotain tietoa, että kuka sä oot tai tämmöistä. Yleensä muutenkin se profiilioptimointi on niinku hyvä pitää mielessä, että jos sinne sun profiiliin tulee täysin uusi ihminen, hän ei ole kuullut susta ikinä aikaisemmin, ja hän törmää vaikka johonkin sun videoon, swipeaa sieltä sun profiiliin, katsoo, että no, kuka sä oot, niin hän tulee sinne sun profiiliin sillä niin kun mentaliteetillä, että no pitäisikö tätä tyyppiä seurata, kuka tää on. Niin siitä profiilista pitäisi heti käydä ilmi, siitä biosta niin kun lyhyesti se, että kuka sä oot, mitä sä teet, miksi sua kannattaa tai sitä sun yritystä kannattaa seurata. Ja ne kiinnitetyt videot on sitten tässä hyvä, että sieltä voi sitten antaa niin kuin nopeasti, että ne on heti siinä ekana, niin vielä sitä lisätietoa. Monet laittaa, kiinnittää sinne semmoisia videoita, jotka on menestynyt kaikista parhaiten, niin ne toimii tämmöisenä social proofina, että ne on ne sun niin kuin parhaat videot siellä näkyy, että sä oot saanut paljon näkyvyyttä. Mutta sitten hirveän hyvähän varsinkin yrittäjillä, että siellä olisi kiinnitettynä alkuun just joku esittelyvideo, että mitä se sun yritys tekee tai niin kuin esittelet niitä sun palveluja tai tuotteita itseäsi. Että kaikki semmoinen niin kuin oleellinen lisätieto, mitä se ihminen niin kuin etsii, kun hän tulee siihen sun profiiliin ja miettii, että no pitäisikö tätä seurata, mitä se oikein tekee. Olisiko vielä jotain kysymyksiä? Meillä on aika jo mennyt, mutta Anulla vielä yksi. Moikka. Moikka. Sellainen, että kannattaako videoita julkaista niin kuin suomeksi vai englanniksi, just kun ne voi levitä mihin tahansa. Ja sitten toinen kysymys noista musiikeista ja sellaisista, että onko niissä jotain tekijäoikeusjuttuja, mitä pitäisi ottaa huomioon? Kyllä. Itse asiassa sitten, kun tämä tulee tallenteena, niin saatte siinä mukana sitten ladattavan semmoisen yrittäjille suunnatun oppaan TikTokiin, TikTok-tukutuksi, niin siellä sitten kerro enemmän just näitä tämmöisiä yksityiskohtia TikTokista ja mitä kannattaa ottaa huomioon. Mutta musiikki, niin kun markkinointikäytössähän ei saa käyttää mitä tahansa musiikki. Eli jos TikTokissa vaihtaa yritysprofiilin käyttöön, niin siellä on sitten pelkästään se rajoitettu musiikkikirjasto käytössä, missä on vaan sellaista niin kun kaupallisiin sisältöihin tarkoitettua musiikkia, mitä saa vapaasti käyttää. Mutta sitten jos on se ihan perus, osalla on vielä näitä creator-profiileja olemassa, mutta jos on sisällöntuottajaprofiili tai ihan henkilökohtainen profiili, niin sitten sieltä pystyy valita sen tavallisen musiikkikirjaston tai kaupallisen musiikin kirjaston. Että jos tekee jotain kaupallista sisältöä, esimerkiksi vaikuttaja tekee vaikka kaupallisen yhteistyön, niin pääsee sitten valitsemaan sen kirjaston, missä sitten voi käyttää niitä musiikkeja. Mutta tämmöiset perustrendaavat levittäviä artistien soundit, niin niissä on tekijänoikeudet ja niihin sitten, jos niitä käyttää markkinointikäytössä, niin pitäisi se erillinen lisenssi sitten hommata, että niitä ei voi sitten niin kuin yrittäjänä markkinointikäytössä käyttää sitten ihan miten tahansa. Ja mitä muuta sä kysyit vielä? Niin, se englannin kieli. Se on pikkasen haastava. Eli jos lähdetään rakentamaan kansainvälistä tiliä täältä Suomesta, niin kannattaa niin kuin varautua aika semmoiseen pitkäjänteiseen työhön, että se TikTokin algoritmi ottaa aika vahvasti huomioon sen, että no, lokaation lisäksi sen, että sun laitteen tiedot, eli minkä kielinen se on ja kaikki tämmöinen, ja kun me lähdetään tuottaa sisältöä täältä Suomesta, niin vaikka me tuotetaan se englannin kielellä, niin se näkyy ensisijaisesti kuitenkin sitten suomalaisille. Että jos halutaan lähteä rakentamaan sitä kansainvälistä brändiä, niin silloin sitten pitkäjänteisesti, että varmistetaan, että kaikki hashtagit, avainsanat ja kaikki olisi sitten niin kuin sille kielialueelle, minne sä haluat sitä näkyvyyttä rakentaa. Ja monet käyttää sitten vielä VPN:iä ja ulkomailta tilattuja SIM-kortteja sitten tukemaan, että saataisiin tälle laitteelle annettua vielä sitten lisätietoa just siitä kielialueesta, mihin haluaa päästä, koska se on tosiaan vähän työläämpää, kun lähdetään täältä. Et Suomesta, kun lähdetään rakentamaan sitä brändiä, niin se on tosi paljon helpompi saada näkyvyyttä suomenkielisellä sisällöllä. Täällä oli vielä yksi kysymys. Joo, sellainen liittyen oikeastaan tuohon yritysprofiiliin, että kumpi kannattaa sitten
laittaa, että olla siellä niin kuin yksityishenkilönä, toki kertoa siinä, että edustaa tiettyä yritystä, vaan luoda se yritysprofiili liittyen esimerkiksi siihen saatavissa olevaan musiikkikirjasta, että onko olemassa dataa, että jos sä oot siellä yritysprofiilina, se on aika supistettu kuitenkin se musiikkitarjonta, vaikuttaako se siihen kiinnostavuuteen ja seurattavuuteen kuinka paljon? Se riippuu ihan siitä, että minkälaista sisältöä sä teet, että jos sä teet hyvin semmoista niin kuin henkilöbrändinä sisältöä, missä on niin kuin vahvasti jotkut trendaavat musiikit mukana, niin onhan sillä sitten vaikutusta, että onhan se tosi niin kuin suppea sitten se kaupallisen musiikin kirjasto verrattuna sitten siihen. Mutta sitten toisaalta, jos se musiikki on enemmän siellä niin kuin taustamusiikkina, siinä on puhetta päällä, niin ei sillä sitten ole mitään väliä. Ja oikeastaan sen yritysprofiilin nyt edut on, ennen yritysprofiilit sai linkin saman tien käyttöön, nykyään siinäkin on 1000 seuraajan raja, niin sitäkään hyötyä siinä nyt tällä hetkellä ei ole, mutta TikTok kuitenkin koko ajan kehittää niitä ominaisuuksia yrittäjille, joten todennäköisesti on tulossa pian esimerkiksi tämmöinen, niin kuin, että pystyy suoraan TikTokista niin kuin myydä, esitellä tuotteita, vähän niin kuin tämmöinen kauppa-ominaisuus, mikä Instagramissa, se on jo osassa maailmaa TikTokissa käytössä. Että tämän tyyppisiä ominaisuuksia on tulossa yrityksille. Ja sitten mä näkisin enemmän, että jos on ihan selkeästi sellaista yrityksen markkinointia, että sä esittelet paljon tuotteita ja teet markkinointisisältöä, niin että se on sitten turvallisempi, että ei vahingossa sitten käytä mitään semmoista musiikkia, mitä ei saisi käyttää. Mutta näkyvyyden suhteen ei niillä ole eroja, että onko se tavallinen profiili vai yritysprofiili. Että riippuu ihan siitä omasta jutusta. Vielä kysymys. Tuli mieleen, että jos ei ole itse vielä valmis tekemään niitä videoita, niin jos hyödyntääkin TikTok-vaikuttajaa, niin pitäisikö silti olla yrityksellä oma tili siellä TikTokissa? No ei välttämättä. Se riippuu hirveästi, että minkälainen yritys on ja minkälainen tuote, että ei välttämättä tarvitse, jos hyödyntää vahvasti vaikuttajamarkkinointia TikTokissa, niin ei siellä välttämättä tarvitse olla sitä. Samoin siis sulle ei tarvitse olla omaa tiliä TikTokissa, jos sä teet TikTok-mainontaa. Että sä voit mainostaa TikTokissa ilman sitä omaa tiliä. Et TikTokilla on tämmöinen Ads Manager, minkä kautta sitten voi ajaa sitä mainontaa. Ja sitten se mainos linkkautuu sun sivulle tai mihin sä sen määritteletkään. Että ei tarvitse sitä omaa tiliä välttämättä ollenkaan. Mutta sitten taas, jos rakennetaan sitä brändiä ja halutaan sellaista niin kuin orgaanista näkyvyyttä, niin sitten tietenkin, että tavoitteista riippuu. Yksi kysymys vielä sitten, pakko lopettaa. Mä haluaisin vielä tarkentaa sitä tekijänoikeusasiaa, että missä se raja nyt sitten menee, että mitä kirjastoa siellä pitää käyttää, että onko se kaupallista vai ei? Se markkinointi, jos se on markkinointisisältöä, niin silloin pitää olla ne lisenssiasiat kunnossa. Et tietenkin se raja on niin kuin henkilöbrändeillä ja vaikuttajilla niin kuin hyvin semmoinen häilyväinen, koska onhan esimerkiksi vaikuttajat kaikki myös yrittäjiä, ja he käyttää sit sitä henkilökohtaista tiliä ja käyttää ihan mitä tahansa musiikkia, että sitten se on enemmän sitten kaupallisissa yhteistöissä. Mutta sitten esimerkiksi, niin kun, jos tekee vaikka niin kun asiantuntijana, niin kyllähän kaikki sisältö nyt periaatteessa on sitä niin kun itsensä ja oman yritystoiminnan markkinointia, joten siinä kohtaa se nyt on vähän semmoinen häilyvä, eikä siihen ole mitään semmoista ihan selkeää vastausta. Että mä sanoisin, että silloin, jos sä siinä videolla mainostat jotain sun tuotetta, palvelua, yritystä, tai sitten se on jonkun muun, että jos se on tämmöinen selkeästi kaupallinen, niin sitten on tarkkana, mutta jos sä nyt kerrot vaikka, mitä sä oot syömässä aamupalaksi tai teet jonkun tanssin ja siinä ei ole mitään mainintaakaan mistään sun tuotteesta tai yrityksestä, vaikka se on siellä yrityksen sisällä, niin kyllä mä silloin itse uskaltaisin sitten käyttää mitä musiikkia tahansa, että henkilöbrändeillä se on vähän semmoinen, että siinä ei ole ihan suoraa vastausta. Vaikeita asioita nämä lakiasiat. Ehkä meidän pitää konsultoida siitä jotakin kokeneempaa, jolla on vähän keissiesimerkkejä. Mutta kiitoksia kaikille.
sulle erityisesti, Jannika, mahtavasta sisällöstä ja kiitos. Kiitos paljon. Ja kiitos aktiivisesta kysymisestä. Siinä aina saa syvennettyä hyvin sitä tietoa. Ja tosiaan niin kuin sanoit, niin kaikille tulee tallenne, mutta myös PDF-muotoinen TikTok-tutuksi opas. Hei, saanko mä tähän? Joo. Siellä oppaas on muuten sitten, siellä on sisältövinkkejä ja siellä on linkki sitten semmoiseen sisällön ideointityökaluun, missä vähän niin kuin eri sisältötyyppien kautta sitten pääsee ideoimaan sitä sisältöä, koska siitä oli tullut paljon kommentteja sinne etukäteen ja mietitettiin se, että miten keksii sitä sisältöä tarpeeksi, niin laitoin siihen vielä semmoisen työkalun, niin kannattaa käydä sitten lataa se. Se on ehdottoman hyvä. Siinä taisi olla, kun teet työkirjan, niin saat 125 joo, ideaa. Joo, jos täyttää että sen, niin 125 sisältöideaa tulee. Kannattaa hyödyntää. Intolla on ensi viikolla Into PP torstaina. Henkilöstön sitouttamisesta ja palkitsemisesta kannattaa kurkata Inton tapahtumat sivulta ja ilmoittautua sinne mukaan. Siellä on sitten vähän aamupalaa ja verkostoitumismahdollisuuksia, niin kuin meillä aina. Mutta kiitos tästä. Palataan sähköpostitse lisämatskun kerran. Ja laittakaa meille linkkiä, kun teette lyhyt videoita, niin me käydään tykkää. Kiitos.